Terve kaikki oppilaat. No niin, meillä on siis varaopettaja täällä. Kerrohan nimesi. Minun nimeni on Mustikka. No niin, sitten otetaan nimikierros. Mikä sinun nimesi on? Mikaela, Anna, Adriel. Okei, bro. Kiitos kaikki nimenkierroksesta. Sitten voitte ottaa matematiikan kirjat. Sivu 45. Toi on 4, toi on 5. No niin, sitten aloittakaa laskeminen. 4, 5. Mitä Daniela? Niin mä en tiedä tähän ollenkaan vastausta. Saanko mä mennä veskiikin? Okei. Sori. 4, 6. 6 plus 4. Ihan hiljaa vaan tänne bussiin. Kertaa. No niin. Nyt mä suljen oven. Pam! Nyt ei enää kuulu mitään. No niin, mä oon täällä bussin luona. Ja teevät. Ei tiedä. Hänellä kestää liian kauan. Mene sinne katsomaan. Mä kävin just Reskissä. Bussilla. Kerran. Au. Älä kaada muita oppilaita. Onko sinillä jotain asiaa, mitä hän teki? Hän oli bussin luona. No niin, jälki-istunto, Daniela. Just. Sitten mä menen tonne. Hän huijaa, mä olin veskis. No, aivan sama. Sitten mä menen jälki-istuntoon. Voin vaikka todistaa. Renkaissa on mustia jälkiä. No niin, sitten mä menen jälki-istuntoon. Muista, että jälki-istunto on bussin sisällä. Joo. Au. Pam! No niin, kaikki oppilaat. Sitten koulu loppui. Tämän jälkeen tulee uusi video. Kello soi.